Moikka! Mä oon Jukka Wenström ja mä olen Vaasan kaupunginteatterin uusi tanssija. Olen syntynyt vuonna 1988, eli nyt keväällä 2020 olen 32-vuotias. Mistä tulen? Mä olen kotoisin Jyväskylästä. Asuin siellä parikymmentä vuotta ja sitten muutin Turkuun opiskelemaan ja nykyisin asun Tampereella. Mun perheeseen kuuluu avovaimo Petra ja Petralla on 14-vuotias Iila-poika. Olen ylioppilas vuosimallia 2007 ja tanssijaksi mä valmistuin sit 2010. Työkokemus. Mä oon saanut tosi paljon tehdä alalla duunia, josta mä oon erittäin kiitollinen. Ennen valmistumista jo mä työskentelin muun muassa Turun kaupunginteatterissa ja Samppalinnan kesäteatterissa. Sen lisäksi mä oon työskennellyt muun muassa Helsingin kaupunginteatterissa, Tampereen työväenteatterissa ja Tampereen teatterissa. Ja nyt uusi ura urkenee Vaasan kaupunginteatterissa. Mieleen painuvin työ tältä alalta. Mun on pakko nostaa ehkä pari. Ensimmäiseksi mun täytyy nostaa Evita-musikaali Åbo Svenska Teatterissa 2008, jossa oli mun luokka oli työharjoittelussa ja sitä kautta mä tajusin, että mä tykkään tehdä tosi paljon teatteria ja musikaaleja nimenomaan. Ja se oli oma uran käännekohta. Ja toinen, mikä tanssijana ehdottomasti täytyy nostaa, on Cats-musikaali Tampereen teatterissa vuonna 2017. Mikä sai mut ryhtymään tanssijaksi? Mä olin kirjoitusten aikaan 2007 keväällä. Mä en oikein vielä silloinkaan tiennyt, mitä mä haluan tehdä. Sitten mä lähdin... Olin tanssinut kyllä jo siihen asti monta vuotta. Ja sitten yksi tanssiopettaja sanoi, että hae tanssikouluihin opiskelemaan. Ja sitten mä ajattelin, että no haetaan ihmeessä, että lähdetään vaikka treenaamaan, jos ei tässä muuta keksi. Että ei jää ainakaan sitten lepäämään laakereilleen ja sit mä hain kouluun ja pääsin tosiaan Turkuun ja siellä sitten opiskelin tanssia ja silloin vielä itse asiassa ykkösvuonna opiskellessa mä en ollut vielä ihan varma, että haluanko mä varsinaisesti tanssijaksi, mutta tosiaan kun mainitsin tämän Evita-musikaalin, jota tehtiin sitten kakkoskurssilla, niin silloin mä päätin, että tätä mä haluan kyllä tehdä. Tästä työstä tekee parasta ehdottomasti työkaverit. Se, että tämä työ on lähes aina kivaa. Tässä pääsee toteuttaa itseään. Tässä on hyvin vähän niin kuin ikäviä puolia ja tämä tuntuu harvoin työltä. Se on tässä työssä kyllä parasta. Ikävintä tässä työssä on työajat. Tämä vie aamupäivät, illat ja viikonloput, eli töissä ollaan oikeastaan 6 päivää viikossa ja yksi päivä palaudutaan ja taas sama rumpa lähtee. Mitä mä teen vapaa-ajalla? Mä tykkään aktiivisuudesta, mä tykkään ulkoilla ja liikkua paljon. Kaksi harrastusta täytyy ehdottomasti nostaa. Ensimmäinen on jalkapallo ja toinen on surffaus. Ne on kaksi mun suurta intohimoa. Ja pidän myös matkustamisesta. Tämä surffaaminen tulee tämän matkustuksen oikeastaan ohessa. Sen lisäksi mä tykkään pelata tietokonepelejä ja striimaan osoitteessa twitch.tv/vukkoke. Siellä voi katsella mun pelaamista. Ja tykkään myös penkkiurheilusta. Katson niin jalkapalloa ja jääkiekkoa kuin e-sportsiakin. Lempiruoka. Tämä on aika vaikea. Mä tykkään
yleisesti ottaen kauheasti ruoasta, mutta nyt mä sanoisin, että sushi ja aasialainen ruoka. Lempielokuva. No tää on taas aika helppo. Matrix on ehdottomasti mun suosikkielokuva. Lempisarja. Näitä on kyllä sitten taas paljon. Ei kyllä yhtä tuu mieleen. No sanotaan nyt Peaky Blinders. Lempimusiikki. Tääkin on aika vaikee. No ehdottomasti mun suosikkibändi on Muse. Se täytyy kyllä nostaa niinku ykkösenä ilmoille, mutta mä kuuntelen ihan laidasta laitaan musiikkia. Hirveästi riippuu omasta mielentilasta, että ihan hiphopista klassiseen ja rockiin ja elektroniseen musiikkiin, mutta varmaan enimmäkseen mä kuuntelen kyllä rockia. Ja lopuksi mä haluan lähettää terveisiä kaikille Vaasan kaupunginteatterin katsojille. Tervetuloa teatteriin ja nähdään syksyllä. Hei hei!